Eikä kukaan rakasta mua. Mä oon nyt täällä festarialueella jälleen kattelemassa, josko täältä löytyisi jotain tosi rakkautta. Tosi rakkaus ei nyt on... Hei, tänne näin. Joo, katsotaan mua. Pysytään mietsis. Joo, niin kuin Starba, Sippo. Hei, lähdetään kattoo, jos löytyisi tota, niin täällä on jotain chiksei. Täällä on yksinäinen nainen. Se näkee, kuinka mä tuijotan sitä. Mulla on tiukka katsekontakti häneen. Elikkä yksi tapa lähestyä naista on siis valtava katsekontakti, kuin haukka katsoa suoraan silmiin. Mä menen nyt jututtaa. Pujohdan. Terve! Terve! Mä oon Sippo, mikä sun nimi on? Mä oon Heli, hei! Terve Heli! Seukkaat sä? En oikeestaan, mä tapailen ainoastaan. Onko sun niinku tapailukumppani täällä? Ei oo, mun kesän suunnitelmin ei kuulu miestä. Okei, mutta tää vaan tarkoitti sitä, että mä uskallan jutella sulle. Kukaan ei tuu vetää mua nekkuun. Ei, et saa turpaan. Hei, mitä mieltä sä oot tällaisista festarirakkauksista? Kun festareilla nyt kuitenkin on tällainen tunnetusti vähän tällainen, mennäänkö tonne puskaa vähän ähkimään meininki, niin mitä mieltä sä oot sellaisesta? No, niin. En mä itse harrasta, en tietenkään, mutta... Kyllä se varmaan joidenkin mielestä ihan ok. Miten sua kannattaisi lähestyä festareilla? Mikä on se tapa, millä sun huomion saisi? No semmonen itsevarma asenne ja just et tiukka katsekontakti ja... Mun menee ihan älyttömän hyvin tällä hetkellä, vittu flaksi käy. Nää kuulosti kaikki hienolle. Mikä on paras iskurepla, minkä sä oot kuullut? En mä tiedä, mä oon kuullut huonoja niin paljon, että ei jää hyvät mieleen. Onko se sun mielestä korni tää tällainen, että sattuks se, kun sä tiput taivaan? Niin, siis se on ihan hirveä oikeesti. Se on vähän niinku, antaa sellaisen vähän ehkä ylimielisen kuvan miehestä. Okei, elikkä monen... Joo. Tämä on hyvä iskurepla oikeesti. Okei, elikkä näinkin voi iskeä naista iskemällä persettä kameran eteen. Mä en tiedä, kehtaanko mä kokeilla tätä vielä, mutta toisaalta mä oon jo tanssinut burleskia ilman paitaa, että mä en tiedä, onko mun mitään menetettävää. Katsotaan, ehkä täältä löytyy vielä sellainen chiksi, joka dikkaa siitä. Kiitti hei hirveästi tästä asti. Kiitoksia. Hyvää festaria. Samoin sulle. Mä soittelen. Lähdetään tonne kattoon. Festarirakkaus siis vielä odottaa löytäjää. Kuka näkee sinkkunaisia? Nyt just kun tultiin tähän, ei koko paikka ihan tyhjänä. Mistä löytyy? Täältä tällainen koju tiski, sieltä löytyy tyttö. Tytöt näyttää vähän alaikäisiltä, mutta se ei oo ikinä haitannut mua. Moi! Moro! Mikä kuuluu? Ja mitä, mikä meininki? Helvetin hyvä meininki. Mun nimi on Sippo, mikä sun nimi on? Tessa, moi. Mikä sun nimi on? Osku. Osku? No, Johanna. Okei, mutta Osku on myös aika seksikäs nimi tytölle. Ai on vai? On. Siinä on vähän sellaista tatsia. Hei! Ostaanko sulle Tessoni tosta? Ehkä mä nyt vielä otan Tessoni. Ei mä, sori. Eikä, siis Tessonit on helvetistä. Okei. Mut yksi juttu, mikä mua kiinnostaa tietää, on teidän suhde tällaiseen festariromantiikkaan. Onko siinä niinku mitään chanceja, jos esim. Joku kundi tulee iskeä sua, niin näet sä sille mitään tulevaisuutta? Ei todellakaan. Jos se olisi sinkku, niin... Ei. Eli sä et usko, että se kestäisi se sun pokaama kundini, se suhde? Ei. Ei todellakaan. Mä juttelin äsken tuon Nurtsille sellaisen tytön kanssa, joka sanoi, että tää perinteinen sattukseen, kun sä tipuit taivaassa, kun sä oot tällainen enkeli, on aika korni lause. Mut mikä on niinku sellainen hyvä iskulause? Sä et saa kokeilla sun takkiin. Onko se hyvä? Oliko se niinku iskulause mulle? Joo. Haluatko kokeilla mun takkia? Joo. Me aletaan päästä lähelle. Nyt mä annan mikin. Aina mä päädyn strippaamaan kaikissa mun inserteissä. Tää meni vähän käänteiseksi, mut ei se mitään. Näinkin voi... Moro sun poitsulles. Me tultiin tänne Provisa Rockiin viettämään pieniä festivaaleja ja me tänään ajateltiin viettää pikkasen pikku kivaa ja tänään kuka täällä meillä onkaan täällä meidän mukana?
Mä aion viiä tän ihanan naisen mukanani mun teltta. Mitä sä oot siitä muuten mieli? Mulle sanottiin myös yhdestä ehdotukseksi tällaiseksi niinku iskureplaks. Mun pitää luntata lapusta. Nyt mä hävitän sen lappu. Ei, täältä se löytyy. Lähteekö nauta nojailee? Anteeks mikä? Lähteekö nauta nojailee? Onks se sellainen? Lähteekö sonni nojailee? Mut mulle sanottiin, että mennäänkö mun telttaan, syödään popcornia ja ollaan sillai. Mitä sä oot tästä mieltä? Syö popcornit, mene sun teltaan, niin me ollaan ite sillai. Aika harsh. Me jatketaan matkaa. Meno jatkuu vähän vähemmäs pukees. Jatketaan. No eikä jatketa. Tää on kuule nähty. Mulle on löytynyt elämän nainen. Tiedättekö mitä nyt nähdään? Laura Vähähyyppä kävi jututtamassa Placeboa. Se on hieno bändi, se saa kaikkien tyttöjen pikkarit vähän kosteiksi. Mikä tsekkaa se on astis. Sippo, Provinssirock.